Pallo eteenpäin. Skinner. Rantonen haastaa loppuun asti! Nyt romahtaa palloskirin puolustus täysin. Henri Kantonen päätyy asti ja johtoon 20. Kantonen. Kantonen tulee ai pohjaan asti. Ja pallo jälleen korisukasta sitä kahden pisteen arvoisesti vastaa nopealta. Nyt mennään päästä päähän Kantonen. Kantonen ryöstää palloa kuin karkin lapselta. Ville Purje käy todella kuumana joukkueelleen. Kantonen, Risto ja Donkaten kaksi pinnaa. 30-12.